Eli immusarja on otettu pois, tulee uusi tiiviste ja kaikki suurimmat osat on poistettu tästä näin ja sitten tästä ruvetaan kohta puoliin. Ensiksi laitetaan tosta toi kannen tiiviste paikalle ja nyt on liimaa toi selkeä, lähdetään maalaamaan ja maaliksi tosiaan tulee se Titanium Blue Silver VHT maaleja, kuumankestomaaleja, öljypohja todennäköisesti mustalla ja pakosarjat onkin jo nykyään hopoiset, että sillä lailla. Siinä on suurin piirtein kaikki osia mitä löytyy irrotettuna. Loput löytyy ympäri maastoa. Totta helvetissä kun meikäläiset on kysymys, niin keulapala ja alipainepumppu. Ilmeisesti samassa on öljypumpun käyttöakseli. Tää olisi tarkoitus nyt ainakin putsata ja katsotaan, että vedetäänkö tähän uusi hopeinen kuumankestomaali päälle vaiko ihan kiillotetaan, mutta se on sen ajan murhe. Se on sen ajan murhe. Tosiaan meillä ei tällä hetkellä tämän kummosempaa ole, että kun tää on nyt vähän puhdistu tuossa pesussa, että vaihdelaatikkokin muistuttaa melkein alumiinista ja venttiilikopat on alkuperäisen väriset ja samalla toi imusarja on alkuperäisen värinen, mutta kun on nyt ylösalasin, niin se ei ole hirveästi näyttää sitä värieroa. Tää lähti hyvin puhtaaksi. Ihan painepesurilla pyyhkästiin. Tälle tuskin tullaan tekemään hopeointia. En tiedä, täytyy katsoa nyt miten tästä lähtee. Että aluksi kun on nyt saatu lohkon maalattua, niin katsoo sitten, että miten tuossa lähtee noita värejä sitten käyttämään lisäksi noita täytevärejä. Että niin, nyt meillä on tässä lähtee ihan ensimmäinen väri. Kohta laitetaan tätä moottorimaalia niin VHT Titanium Blueta kohtiin. Eli tähän tuohon, koska ne tulee olemaan sellaisia kohtia, mitkä jää sitten tuon tiivistointina alapuolelle tai taakse alapuolelle. Laitetaan semmoista laittaa, että sitten mitä ei muuten siitä puhtaaksi saa. Ja sitten ruostuu ja näyttää omaa tekevältä, jos sinne menetään. Laitetaan toi ja ei mitään väliä, että laittaa nyt vähän tästä ruiskua tonne muuallekin, koska tää lähtee pois tosta ja nyt aivan varo, ettei tonne mene tonne koneen sisälle sitä. Ja noin. Haisee aika kankilta tää tavara. Annetaan olla. Katsotaan, ettei se nyt lähde valuu siitä mihinkään, kun kuivattaa toi maali tohon noin, niin sitten otetaan noin pois ja lähdetään maalailemaan koppia ja siinä nyt on venttiilikopat maalattu ja nyt justiin matkaa tässä väriä lohkoa varten.
No niin, nyt meillä on toinen kerros laitettu maalia ja siihen loppui se meikäläisen purkki, että onneksi nyt on toinen purkki tossa noin, että päästään vetää se märkä kerros, eli tuossa on nyt 2 kuivaa kerrosta, niin sanotusti 2 ohutta kerrosta ja ton jälkeen vedetään 1 NS-märkä kerros, eli vähän paksumpi kerros ja sen jälkeen se on siinä. Pistetään kohta tää tuuletukseen tää paikka ja tunnelsa pitää olla ja sen jälkeen 7 vuorokautta niin kun, ja se on lopullisesti kuiva eli kosketuskuivun tunnin päästä.